Sitten toinen tärkeä tainyrkkeilyssä, hyvin tärkeä lihasryhmä, pohkeet. Pohkeiden käyttöä ei voi ylikorostaa. Ja onneksi kaikilla, me ollaan totuttu käyttää pohkeita vähän kävelyssä ja normaali elämässä, niin kaikilla on pohkeissa löytyy kestävyyttä ja potkua. Nyt me vaan halutaan saada niistä ne kaikki irti. Ja tähän on monia hyviä harjoitteita. Ja yksi on hyppynaru. Haluatko Miina esittää meille? Hyppynarun pituus voidaan katsoa silleen about tuosta noin rintakehään. No Niinalle tämä on pikkasen nyt vähän menee yli. Hyppynaru voi tälleen lyhentää. Saa myös vähän lisää ranteille duunia. Kokeile nyt. Otetaan vielä toiselle puolelle, saa tasapainoisen. No nyt rupeaa olemaan vähän. No niin. Tosiaan hyppynarulla saadaan sitä kestävyyttä sinne pohkeisiin ja pystyy harjoittelemaan erilaisia taitoharjoitteita siinä. Pystyy hakemaan myös sitten vauhtia, esimerkiksi tuplahyppyjä tai, tai ristinarua ristiin. Niin on tässä hienosti yhdellä jalalla jalkojen asentoa voi vaihtaa. Saadaan töitä sinne pohkeen ja se on myös hyvä harjoite ranteille. Tämmöinen painavempi hyppynaru niin vaatii myös ranteilta jonkin verran. Ja sitten totta kai voidaan lähteä juoksemaan narun kanssa paikalla, niin saadaan vähän spurttia aikaiseksi. Hyvä. Eli hyppynaru on tosi monipuolinen apuväline pohkeiden ja ranteiden myös vahvistamiseen. Muita harjoitteita, millä me voidaan pohkeita vahvistaa, on siis ihan vaan lohien hypyt ja toisaalta myös totuttaa itteemme olemaan täällä ylhäällä. Mä voin kävellessä tehdä ylös-alas nousua tai mä voin jopa kävellä täällä ylhäällä. Mä suosittelen enemmän sitä, että saadaan se ylös-alas liike mukaan. Tällainen peruspomppiminen on hyvä tapa. Teet esimerkiksi 3 minuutin pätkissä. Aluksi voi olla lyhyempi, mutta tavoite on 3 minuuttia ja sitten teet useamman erän. Jos sä teet hyppynarua, sama idea. Esimerkiksi 15 minuuttia hyppynarua on aika hyvä aika. Alussa voi lähteä liikkeelle 5 minuutista, sitten katsoa 10 ja 15. Ei ole olemassa mitään ylärajaa, mutta 15 on jo semmoinen ihan hyvä, mitä voi esimerkiksi lämmittelyn yhteydessä tehdä. Mitä sanoit alussa, Antaro, siitä, että toistot on lajissa kauhean tärkeää, niin tässäkin, että jos vaikka 15 minuuttia tekee joka päivä, niin se ei ole vielä eteenpäin tosi paljon. Et koska se alkaa tulla sinne kehon muistiin sitten, että ollaan siellä väkiyhteen päällä. Itse pyrin tekemään silleen, että kun kuitenkin käyn treenaamista usein, niin mä ajatella siellä harjoituksissa, että mä teen siellä myös niitä omia juttuja. Esimerkiksi pyrin olemaan väkiyhteen päällä, kun teen tyynyjä tai väliharjoituksia. Eli otan sen mukaan niin kuin moneen paikkaan sitten päivän aikana. Ja totta kai pohkeita voi vahvistaa ihan vaikka punttisalillakin. Tarvitaan yleensä joku koroke ja voi olla ilman lisäpainoja tai lisäpainojen kanssa. Noustaan sinne ylös alas. Saadaan sinne vähän paukkua, mutta tärkeimpää on se dynaaminen harjoittaminen, että siellä on se liike, jatkuva liike. Tainyrkkeilyssä pitää tehdä paljon jatkuvasti asioita. Se ei riitä, että tekee muutaman vahvan suorituksen, vaan se homma jatkuu ja jatkuu ja jatkuu. Eli se kestävyys on pohja tainyrkkeilyharjoittelulle ja sitä myötä myös sitten tekniikkaharjoittelulle. Toinen tärkeä osa-alue, keskivarta. Keskivartaloharjoitteita. Tuisiko sulla jotain mieleen, millä saadaan syviä vatsalihaksia vahvistettua? No siis totta kai niin erilaiset maastotehtävät vatsalihastreenit, niin niitä on muutamia, mitä mä teen. Niihin liittyy myös tämmöisiä akrobaattisia juttuja. Mutta miten mä vaikka, no sitä lantia
lantion aluetta tai muuta, niin jalan voi laittaa vaikka pöydän päälle. Tai sitten antaa kaverille näin. Ja sitten mä niin kuin käännän sitä ja alkaa tällä tavalla näin. Ja mä yritän silloin niin kuin saada kontrollia ja ymmärrystä tänne mun keskivartaloon. Eli tällaista harjoitetta mä oon tehnyt kummallekin jalalle. Tämmönen helppo, mitä kaikki voi niin kuin ihan aloittelijatkin lähteä kotona tekemään, suurimmalle osalle ehkä tuttu lankkuharjoite. Se on hyvin helppo aloittaa, mutta siihen pystyy saamaan tosi paljon haastetta lisää ja sillä saa aktivoituu sen syvät vatsalihakset kyllä sitä mukaan, kun sitä rupeaa enemmän tekemään. Tässä tulee taas se, että kun on erilaisia kehon rakenteita ja jollakin on jäykkä alaselkä tai tiukat vatsalihakset, niin ne asennot voi alussa olla vähän vääränlaisia ja siitä voi tulla hankalaa. Idea. Käytkö lankkuasentoon? Tosiaan voidaan olla kyynärvärsien varassa, voidaan myös olla suorilla käsillä. Tärkeintä on vaan, että saataisiin tämä vartalon linja menemään. Vartalon linja menemään suht suorassa jalkojen, lantio ja yläkropan kanssa. Ja Niinalla voisi vähän ehkä, että selkä olla pikkasen ylempänä tässä. Et saa pientä kaarta tähän ja pitää se noin. Ja siinä sä voit mennä myös siinä kyynärvärsien. Ja tässä ei ole mitään sen ihmeempää, kuin vaan ollaan tässä asennossa mahdollisimman pitkään. Ja siinä kohtaa, kun halutaan haastetta lisää, niin lähdetään nostamaan yksi raaja ilmaan ja koitetaan pitää se asento neutraalina, että tämä kroppa pysyy samassa linjassa. Tai toinen raaja. Ja samaan tapaan voi nostaa sieltä toisen käden, pyrkii pysymään siinä maasemaan samassa asennossa. Ja sitten voi totta kai nostaa toisen käden ja jalan yhtä aikaa. Koko ajan pyrkii pitämään tämä keskivartalo mahdollisimman neutraalina, että siinä ei tule hirveitä vääntöä ja kääntöä, vaan se pysyy suorassa. Ja alussa niin minuutin pari, kolme, neljä ja sitten niin poispäin pyrkii tekemään pidempiä aikoja. Ja tämähän on olemassa tosiaan myös tämmöinen aktiivinen versio, missä voi jalat liikkua leveämmälle ja kapeammalle koko ajan pienellä hypyllä näin. Silloin taas aktivoidaan siellä vähän eri tavalla, joutuu sen koren pitämään. Tai sitten käsille nousu ja käsiltä lasku, ees taas. Noustaan ja lasketaan, noustaan ja lasketaan. Tässä koko ajan pidetään sitä keskivartaloa aktiivisena, yläkroppa ja alakerta niin tekee yhteispeliä. Kiitos. Mä ajattelin, että se puhuu joku 5 minuuttia. Olis tullut mulle ennätykset lankupuolissa. Joo, vähän kovia lankupuolissa. Mutta lankku on tosi hyvä tuommoinen, millä pääsee liikkeelle. Sitten on totta kai niin kuin muita vatsalihasharjoitteita, millä enemmän keskitytään niihin ulompiin vatsalihasryhmiin. Niitäkin tarvitaan, mutta syvät vatsalihakset on alussa ja myös pidemmän päälle niin tosi isossa roolissa. Sitten yksi tosi tärkeä asia vielä otteluasentoon liittyen. Sen lisäksi, että se on semmoinen rento ja hallittu, tasapainoinen, vahva, niin tärkeä asia, muistakaa hymyillä. Minkä takia pitää hymyillä? Koska, varsinkin ottelutilanteessa, jos sä irvistelet siellä tai sä näytät sun ilmeillä, mitä sä tunnet, niin vastustaja pystyy saamaan taas syötyä siitä. Toisaalta se, miten sä sun kasvoista näyttää ulospäin, niin se toisaalta vaikuttaa myös sun fyysiseen olemukseen. Sulla on paljon iloisempi ja rennompi olo, kun sä hymyilet. Jos sua sattuu, niin hymyile. Jos sulla menee hyvin, niin hymyile. Jos et tiedä, mitä teet, niin hymyile. Jos menee huonosti kehässä, niin hymyile. Kyllä. Se hymy on osa sitä pakettia. Ja Thaimaassa, kun mä oon otellut, niin aina ne vastustajat on muistanut hymyillä. Se on tosi ärsyttävää, kun sä rupeat itse väsymään ja tuntuu, että sä oot tehnyt hirveästi töitä ja toinen vaan hymyilee ja näin. Mm. Se on hyvä lisä siihen otteluasentopakettiin.